Moikka! Moikka! Mä oon nyt työssä opissa täällä mun äidin firmassa täällä meidän perheyrityksessä Hyvän olon aitassa. Ja mulla on tänään, mä oon tänään meidän kosmetologiopiskelijan Annan kanssa suunnitellut tällaisen asiakastapahtumaan. Pätki! Täällä on samalla koko Lasimäelle joulusesongin avajaiset. Ja nyt mun äitini voisi tästä lyhyesti teille kertoa. No niin, eli Hyvän olon aitta on täällä Iittalan lasikeskuksessa ja tosiaan meidän perheyritys. Mä oon pitänyt tässä myymälää ja hoitolaa keväällä 9 vuotta, mutta tämä itse meidän myymälä on ollut tässä 34 vuotta. Et mä oon ollut itse semmoinen, onko mulla 4- vai 5-vuotias pikkutyttö, kun mun vanhemmat perusti tämän firman. Tämä on aikanaan Alvar Aallon suunnittelema puutalo. Ja meillä on tässä myymälä ja hoitola ja sitten on nettikauppa ja luonnonkosmetiikan maahantuonti ja valmistus. Ja monenlaista tässä meidän perheyrityksessä. Ja Jarina on mulla nyt tosiaan työharjoittelussa tässä. Ja tämän päivän asiakastapahtumaankin suunnitteli tarjoulut ja muut sitten ton Annan kanssa. Ja Anna on tehnyt hoitoja asiakkaalle tuossa hoitolassa ja Jarina on palvellut tässä myymälän puolella. Ja tosiaan Jarina on harjoittelu meni tosi kivasti, että muun muassa eilen laitto maailmalle tosiaan kotitoimistolta noin Black Friday-tarjoukset meidän nettikauppa-asiakkaille ja on hoitanut tosi reippaasti markkinointia ja myyntiä ja asiakaspalvelua täällä. Ja tosiaan tässä perheyrityksessä on paljon mahdollisuuksia Jarinallekin työllistyä vaikka myöhemmin sitten, että mä saan käydä sitten myöhemmin eläkkeelle ja Jarina voi hoitaa bisnekset. Mutta ihanaa on ollut oman tyttären kanssa täällä touhuta ja semmoinen pieni humoristinen juttukin tähän, että mulle muutamat sukulaiset tuossa sanoikin, että älä nyt sitä Janinaa sinne ota, että kun te olette äiti ja tytär, niin tuleeko siitä mitään, että riitelette pian siellä työpäivinä, niin täytyy sanoa, että yhtäkään riitaa ei ole kyllä työaikana ollut, että yksi päivä Janina mulle vitsaili, kun kotiin mentiin, että sä oot töissä pomo, mutta nyt tultiin kotiin, nyt voi aloittaa. Ei me siis oikeasti siis sitten riideltyä, että kotona, mutta on semmoinen vitsi. Humoria, sitä pitää aina vähän olla. Ja tästä samasta aiheesta, niin videon löydätte myös mun äidin tuolta YouTube-kanavalta Anu Talus nimellä, niin voitte käydä sieltäkin sitten katsomaan sen toisen version. Joo, ja sitten tosiaan firman sivut löytyy, www.hyvänolonaitta.fi, löytyy ihan firman sivut, mistä löytyy hoitolajutut ja muuta, ja sitten firman nettikauppa löytyy www.hunajaaiholle.fi, jos haluatte siellä joulusoppailla. Joo. No. Moikka! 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 Mä oon nyt työharjoittelu... Työ... Puhu aina pois.